Tessa Thompson oli itse kuvaillut tätä mahdollisesti ensimmäisenä tämmöisenä queer-hahmona. Joo, se toi on ollut aika paljon esillä, että se olisi... Oliko se biseksuaali? Niin, siis siinä, joo, siinä viitattiin siihen, että tämä hahmo tuntee vetoa sekä miehin että naisiin. Itse täytyy sanoa henkilökohtaisesti, niin mä en huomannut sitä. En mäkään. Mä odotin, että mä näkisin jossain kohdassa viitteitä siitä, mutta ei sitä ole koskaan tullut sitä kohtaa. Joo, että ennemminkin hän oli mun mielestä tämmöinen niin kuin klassinen soturihahmo, jolla ei varsinaisesti ole tunnu olevan semmoisia niin kuin läheisiä tunteita ketään kohtaan. Mm. Mä en siis tiennyt tätä ennen elokuvaa. Mm. Mä luin siitä sitten vasta eilen illalla sen jälkeen, kun me oltiin elokuva nähty. Joo, ja siis eikö siinä vähän pohjustettu romanssia, uutta romanssia Thorin kanssa? Niin, varmasti osaltaan sen takia, että Natalie Portman otti ja lähti. Niin, kyllä. Thor nyt tietysti on myöskin semmoinen hahmo, jolla voi olla erilaisia romansseja. Ja itse asiassa muistelisin niin, että sarjakuvassa Valkyriellä oli myöskin. Valkyriahan oli sarjakuvassa niin kuin tämmöinen hyvin klassinen Valkyrian näköinen, pitkät vaaleat hiukset ja norjalainen blondi. Sinänsä siinä ympäristössä niin kuin jotenkin aika itsestään selvä Thorin love interest. Mm, kyllä. Se on hyvinkin mahdollista, että jatko-osissa siinä rakennetaan tietyllä tavalla vähän samanlaista dynamiikkaa kuin mitä on Star-Lordin ja Gamoran välillä. Joo. Että semmoista niinku leikittelevää. Niin. Kiertävät toisiaan kuin kissa kumaa puuroa ja sitten loppujen lopuksi päätyvät yhteen. Mulle vaan tuli mieleen se hauska kohta, kun Thor tapaa ekan kerran tämän Valkyrian, sillä kunnolla tapaa ja saa tietää, että se on Valkyria, niin se semmoinen fanboy, että lapsena halusin olla Valkyria. Mitä sitten sai selville, että olivatkin kaikki naisia. Ja sitten sitä alkaa semmoinen komediallinen tämmöinen niin kuin pieni jakso, joka oli aika... Se oli mielenkiintoinen jakso, mutta kuitenkin joo, siis se fanboy reaction oli siisti. Ja siis Valkyriat muutenkin, siis siinähän näytettiin se myyttinen kohtaus, jossa Valkyriat taistelee, niin se oli kyllä eeppistä katsottavaa. Ja Tessa Thompson oli tosi hyvä tuossa roolissa. Siitä tuli tosi hyvin mieleen just semmoinen niin kuin, se semmoinen sotilaan tai ex-sotilaan tapa kantaa itseään, mitä mulla ainut kokemus tämmöisistä asioista on tietysti leffojen kautta, että niin kuin, miten leffoissa on kuvattu sotilaita, mutta se välittyi tosi hyvin. Joo, siinä oli itse asiassa, nyt tuli tosta mieleen, niin siinä oli tietyllä tavalla myöskin tämmöistä niin kuin Marvelin kannalta jotenkin postfeminististä kannanottoa just nimenomaan siinä, että Thor on halunnut olla osa valkyrioita. Koko Asgardin tuleva kuningas ja ylimielinen, etenkin ensimmäisessä elokuvassa hyvin tämmöinen ylimielinen hahmo ja itseään hyvin tiedostava, niin on nimenomaan halunnut olla tämmöisen naissoturijoukon jäsen. Kyllä. Marvelillahan on ollut tosi pitkään myöskin sitä, että he rikko kaikenlaisia raja-aitoja niin kuin sarjakuvan sisällä, että oli ensimmäisiä mustia hahmoja, oli ensimmäisiä vahvoja naishahmoja ja sitten niin kuin oli homohahmoja, joita alun perin niitä ei uskallettu oikein esitellä, mutta et just esimerkiksi Pohjantähti ryhmä X:ssä, niin sit paljastui. Tai sitä heti alusta rakennettiin semmoiseksi, että sitä ei suoraan sanottu, että se on homo, mutta sitten jossain vaiheessa se paljastui ja siihen viitattiin tosi paljon, että se on yhtiönä halunnut olla hyvin niin kuin siinä mielessä kantaa ottava ja suhtautua avoimesti jo ihan sitten niin kuin tietyllä tavalla alkumetrien lähtien, että siinä mielessä toi sopii siihen hyvin. Että he haluaa nyt myöskin osoittaa sen, että koska tämä on, jotkut voi sanoa, että se on laskelmoivaa, ja niin kuin se varmaan onkin laskelmoivaa, mutta että he haluaa myöskin ottaa kantaa siihen, että koska kulttuuri on muuttunut tähän suuntaan, niin he haluaa myöskin niin kuin vedota yleisössä siihen ja toisaalta osoittaa sen, että he kannattavat tämmöistä moniarvoisuutta. Mm, kyllä. Ja just tämä tämmöinen niin kuin, myöskin tämä, niin kuin, vahvat naishahmot on ollut sarjakuvissa iso juttu jo kauan. Ja elokuvissa ne on kuitenkin sitten
tietyllä tavalla, ja edelleenkin ovat niin kuin sivuhahmoja tosi paljon, että et itse asiassa niin kuin paljon suuremman askeleen otti sitten taas DC Wonder Womanilla, kyllä, kuin mitä Marvel on siinä mielessä uskaltanut ottaa. Mutta nyt tulee tämä, niinku, onko se Captain Marvel, joo, Brie Larson, niin miten se osaa esittää Captain Marvelia, joka sinänsä on myöskin hankala hahmo siinä mielessä, että Captain Marvel ei välttämättä ole niinku keskivertosarjakuvan lukijalle mitenkään erityisen tuttu hahmo, mutta mut kuitenkin. Mutta onhan Marvel just osaa, että heittää niinku eihän kukaan, luultavasti kovin moni ei Guardians of the Galaxystäkään ollut kuullut. Ei, mäkin tiesin niistä niinku hyvin vähän. Olin jotenkin tietoinen ja mä oon kuitenkin seurannut sitä suomenkielistä julkaisuosastoa aika pitkään. Ja eikä naispahis, eikö se ollut Marvel-leffoissa? Tietyllä tavalla mua hiukan harmittaa se Valkyria-hahmo siinä mielessä se käsittely tuossa elokuvassa, että niin, kuin niin monia asioita, mitä MCU joutuu heittämään tavallaan hukkaan, niin Valkyriat kuuluu siihen, että et se koko taistelu tosiaan Helaa vastaan, niin olisi varmaan kiinnostanut aika moniakin faneja. Joo. Että siitä olisi voinut tehdä ihan niin oman juttunsa. Se oli tosi hienosti tehty siinä määrin, kun se oli tuossa tehty, mutta just vähän samalla tavalla. Sama juttu oikeastaan Scourgein hahmossa. Mm. Scourgein hahmo on kuitenkin sarjakuvissa niin silloin pitkä historia, ja vaikka tuohon oli otettu niitä olennaisia ikonisia hetkiä, ja Scourge oli huomattavasti komediallisempi kuin mitä se on koskaan sarjakuvissa ollut, mutta et aika pieni raapasuhan, väkisinkin joutuu ottamaan aika pienen raapasun, koska se mun mielestä itse asiassa, jos tämä ihan suoraan sanotaan, niin MCU on onnistunut aika hyvin ratkomaan sitä ongelmaa, että jos on niin kuin valtava kästi, niin ne on pystynyt siitä huolimatta antamaan niille kaikille just riittävästi tilaa, ettei tule semmoinen olo, että ne on täysin throwaway-hahmoja. No. Ja se on tosi vaikeaa, että sä annat niin kuin riittävästi ihan muutaman niin kuin repliikin tai one-linerin tai jonkun tämmöisen. Niin kuin esimerkiksi just tässä kyseisessä elokuvassa, niin ei Odini tarvittu tuossa enempää. Mm. Ja silti siitä jäi semmoinen olo, että se oli keskeinen hahmo. Niin, joo. Et MCU on siinä mielessä kyllä tosi hyvä. Ja aika monet elokuvan tekijät, niin kuin, jotka tekee tämmöisiä ensemble cast-tyyppisiä elokuvia, niin niillä olisi aika paljon opittavaa tosta, että millä tavalla niin kuin, pystytään aika vähäisellä screen timella niin kuin jollain tavalla perustelemaan se, että hahmo on kuitenkin jollain tavalla eheä. Kyllä, paitsi tietysti ehkä ne kolme hahmoa, jotka tapettiin. Joo, siis niin kuin hukkaan joutuu heittämään paljon tavaraa. Ja on paljon, esimerkiksi tuossa kyseisessä elokuvassa, että siinähän on semmoisia funny easter egg-tyyppisiä juttuja, niin kuin esimerkiksi kun ne lentää sen yhden sakarin lähellä olevan tornin vierestä, niin tornissa on niitä kasvoja. Joo. Niin siellä on Beta Ray Bill. Man-Thing näkyy siinä. Okay. Että tästä on niinku, mä itse asiassa eilen, kun mä huomasin sen Beta Ray Billin itse, joka on ollut mulle niinku tosi merkittävä Thorissa oleva hahmo, mielenkiintoinen hahmo, niin sit siinä on niinku kuusi tosiaan hahmoja, ja sit on joku fani tietysti ottanut stillikuvan sitten, ja siinä on tosiaan ihan selvästi, siellä on Man-Thing, ja sit siellä on Ares, ja Beta Ray Bill, ja sit siellä on todennäköisesti Fin Fang Foom, ja olisiko siellä sitten ollut vielä, mä en muista mikä se yhden semmoisen niin kuin vähän pienen tuntemattoman hahmo, jolla on semmoinen pää, jossa on niin kuin pää ja sitten sen pää on toinen pää, semmoinen ulko-aureoli on joku ihme. Ei kuulosta tutulle. Toothing tai joku tämmöinen yhtä naurettava, mutta joka tapauksessa ihan niin kuin, että siinä on heitetty jotain tuommoisia juttuja, jotka voi jatkossa tarkoittaa sitä, että okei, että näistä tehdään elokuvia tai niistä tulee jotain pieniä hahmoja tai sitten ei, mutta ne on kuitenkin riittävästi niin kuin, vähän niin kuin heitetään ilolitkua niin, kyllä. Fanien suuntaan. Mutta et aika hyvin mun mielestä niistäkin hahmoista, jotka siinä on, niin kuin esimerkiksi nyt tämän ohjaajan itse esittämä kortti, no, tämä Rock Monster-hahmo. Joo, ja siis sen kaveri. Miek. Niin kyllä siis toi on molemmat, molemmilla on taustansa. Kyllä. Ja
ja sitten vielä niin kuin jopa siinä määrin, että tämä Korgin edellisessä Thor-elokuvassa tuhottu kivihahmo on ilmeisesti samaa rotua. Ja, että ne on, niin kuin, että siinä on, kyllä ne osaa sen tavallaan sen, niin kuin, sen verkostoivan elokuva-ajattelun, ne osaa kyllä hyvin. Mitä mieltä sä olet siitä lopusta tai sitä niin kuin ekasta tai tästä, niin kuin, mikä se nyt on, siis näiden lopputekstin jälkeistä kohtauksesta, jossa tulee se iso alus? Thanos. Niin. Thanos. Mä en keksiä, mikä muu se voi olla kuin Thanos. Loki on ottanut Tesseractin ja niin. Thanos tulee. Niin. Joo. Voi olla tietysti, että se on jotain muuta, mutta tässä alkaa Infinity War alkaa olla niin lähellä. Mm. Ei se ole mitään muuta, ei se todennäköisesti, ellei se ole sitten jonkinnäköinen muu pohjustus, että se on joku muu iso juttu, joka sehän voi liittyä Guardians of the Galaxyin jollain tavalla. Mutta mun mielestä se siinä pohjustetaan sitä, millä tavalla Thor tulee mukaan Infinity War-leffaan. Onko sä kattonut YouTubesta semmoista todella huonolaatuista, joku on kuvannut jossakin komikkolissa tai missä ikinä se onkaan näytetty, tämä niinku Infinity Warin uusin traileri. Se löytyy YouTubesta, se ei sitä niinku oikein näe mitään, mutta siis se alkaa sillä, että haluatko, että mä spoilaan sen sulle? Yes. Trailerin. niin se alkaa sillä, että niinku Thor lentää sen niinku Guardians of the Galaxy, tai niinku törmää, että se lentää siihen niinku windshieldiin tällainen. Mikä se juttu muuten on? Mikä takia Thor lentää aina windshieldin? Ensimmäisessä elokuvassa se tainnutetaan, siellä niin kuin se menee hakemaan sitä omaa vasaransa, niin se tainnutetaan niin kuin ikkunaa vasten. Tässä elokuvassa se lentää siihen. Ja ilmeisesti, mikä toi on? Se on vaan yleismaailmallisesti hauskaa. Toimii, se on, vähän niin kuin pizza. Works every time. Joo, se on totta, mutta et mua kiinnostaisi vaan se, että minkä takia siitä on tehty tämmöinen niin kuin meemi. Tai minkä takia se on. Mutta se voi olla myös se, että se ekassa on toiminut niin hyvin. Niin, Chris Hemsworth vaan näyttää hyvältä asiaa vasten. Kyllä. No missä ei. Mutta joo, siis se traileri tosiaan alkaa sillä, se voisi olettaa, että niinku, ei sillä nyt ole hyvin käynyt, se leijailee siellä avaruudessa siis sillä niinku tajuttomana, ja sitten ne ottaa sen sinne kyytiin, ja sitten mun mielestä se lopputraileri alkoi olla jo niin semmoista niinku pikselimössöä, että en mä edes katsonut sitä, mutta mä luin sen kuvauksen joltain, niin kuin oliko se Screen Rantilta, että siinä on niin kuin kerrottu, että mitä siinä tapahtuu. Ja se kyllä vaikuttaa sillai niin siistiltä. Silmät tyhjeni. Cheese in my pants. Niin, kun kuolla alkaa valua. Mutta joo, kyllä, odotan Thanosta. Waiting for Thanos. Joo, se on Kyllä se tulee olemaan mielenkiintoinen. Mulla on siihen ei pelkästään kaksijakoinen, vaan kolmijakoinen odottaa. Okay. Ensinnäkin mun mielestä, siis mähän en ole mikään suuri Infinity War fani. Ja mun mielestä Thanos on mun mielestä aina ollut aika tylsä hahmo. Mä oon tykännyt siitä, millä tavalla sitä on pohjustettu myös elokuvissa. Ja mun mielestä Josh Brolin on tosi hyvä tyyppi esittämään sitä. Ja se, mä luulen, että se itse asiassa toimii elokuvassa paremmin kuin se toimii sarjakuvissa. Ihan vaan sen, siis tää on henkilökohtainen mielipide. Mutta toinen merkittävä juttu siinä mun mielestä on se, että sit mä odotan sitä ihan vaan sen takia, että se on tämän, onko tämä nyt nelosfeisi vai kolmosfeisi vai joka tapauksessa sen huipentuma. Joo. Ja sitten se kolmas asia, minkä takia mä odotan sitä, on se, että onnistuuko ne tekemään sen sössimättä. Koska siinä on jo niin isot panokset ja siinä on niin monta eri hahmoa, joiden kaikkien pitäisi päästä edes jonkin verran niin kuin tekemään jotain järkevää ilman, että siitä tulee vaan niinku semmoinen rivityyppejä. Okei, toi on rautamies ja toi on sitä. Ja sit mä tiedän vielä sen, että koska Hollywood on semmoinen kuin se on ja ne tyypit, ne näyttelijät on semmoisia kuin ne on, ne kaikki tappelee niinku kynsin hampain siitä, että ne saa kaikkein siisteimmät lainit ja ne saa kaikkein siisteimmät jutut. Ja mä pelkään myöskin sitä, että sit siellä on joku Robert Downey Jr., joka sanoo, että tätä koko franchise ei olisi olemassa ilman mua. Että ei ole syytä antaa mulle aika iso rooli. Se on mun mielestä huolestuttavaa tietyllä tavalla silleen, että sit kun ne panokset alkaa olla noin isoja, ja sit siellä on niitä tyyppejä, jotka
että ohjaajat joutuu kuuntelemaan näyttelijöitä, koska näyttelijät on niin isoja ja ne osaksi tuottaa niitä elokuvia ja muuta vastaavaa. Siis... Siinä on aina vähän semmoinen, vähän niin kuin, se on vähän sama juttu kuin että Sormusten herran niin kuin, eka osan jälkeen mä olin silleen, että mä niin kuin, todella toivon, että ei se olisi siinä kakkosta ja kolmosta niin kuin ne teki Matrixin kanssa, koska se olisi ihan hirveä sääli. Ois, kyllä. No siis mulla on, mä jotenkin vaan luotan niin vakaasti Marveliin, että kuitenkin ne kaksi Avengersia plus Civil War on toiminut. Kuitenkin aika laaja tämmönen ensemble cast. Et mä en usko, että se, että sitä niin kun, näiden niin kun, tämmösten major charactersien määrää lisätään, kerrotaan kahdella, niin tulee vaikuttaa siihen, että se niin kun, ajatus menee pois. No niin, kuitenkin. Joo. Mutta tota, toivomme parasta. Siis mä oon siinä mielessä samaa mieltä. Mä en niinku Avengers 2 oli mun mielestä hiukan, että itse asiassa noi Captain American jatko-osat on toiminut ihan tosi paljon paremmin. Mm. Ne on ollut, siinä on ollut myöskin vähän sama juttu kuin Thorissa on ollut, että ne on ollut parempia kuin ensimmäinen. Mm. Et kyllä mä siinä mielessä siihen luotan, mutta se, että se ensemble cast käytännössä kaksinkertaistetaan ja sitten täytyy tulla vielä uusia hahmoja, jotta ihmiset kiinnostuu sit sen takia, on ne sitten pahiksi tai hyviksi tai ketä ne ikinä tulee olemaankaan. Siis se kuulostaa, se alkaa, nyt kun sitä alkaa miettiä. Se on todella megalomaaninen projekti. Niin. Että se vaan kuulostaa mahdottomalta melkein. Niin, tai sanotaan, että ne on osannut tehdä sitä aikaisemmin. Mm. Ne on osannut tehdä sitä aikaisemminkin siinä mielessä, että kyllä mun mielestä jo Civil Warissa mulla oli jo aika kova huoli. Ja ne onnistui, niin kuin mun mielestä, ei mulla ole kauheasti vähän sanottavaa siitä. Että niin kuin sanottu, niin ne osaa sen tietyllä tavalla semmoisen verkostoinnin. Ja sitten ne voi ottaa jonkun semmoisen hahmon, joka tulee sinne sisään, tekee jonkun yhden jutun ja sitten se häipyy. Ja se on ihan ok, koska seuraavassa elokuvassa sillä voi olla isompi rooli. Tai niin. Sitten sillä on oma elokuva, jos sillä on isompi rooli. Mutta et niitä alkaa vaan ole niin järjetön määrä. Niin, ikään kuin se niin fysiikan lait tulee vastaan tietyllä niin, tavalla. Niin, nimenomaan. Ja siis elokuvan kesto ylipäätään. Niin. Kyllä me aletaan olla mun mielestä siinä mielessä jo niin kuin ylärajalla, että et mä olen fani ja mä jakson katsoa Marvel-elokuvaa vaikka 8 tuntia. Mm. Mutta semmoinen niin kuin keskiverto niin kuin Jonne, ES-Jonne, joka tulee tuonne, niin... Kyllä mä luulen, että sitten jossain vaiheessa varsinkin, jos niitä alkaa niitä hahmoja olemaan ihan vitusti, jotka tulee vaan niin sitten alkaa varmaan jossain vaiheessa vähän niin kuin, että ei tämä ole enää kiinnostavaa, ei tämä vaan kivaa enää. Ja siinä on se vaara, että se, niin kuin, miten sen saa pidettyä yllä sen tietynlaisen just tuon niin kuin mielenkiinnon, jos on ihan älyttömästi hahmoja. Ja no siis, jos miettii vaikka Doctor Strangea tuossa niin kuin Ragnarokissa, niin mun mielestä sitä oli kuitenkin käyttää aika hyvin. Sillä ei ollut paljon screen timea, mutta se mikä sillä oli, sama juttu oli niillä, että siinä, niin kuin, siinä oli tommosia juttuja, jotka toimii niin kuin, tosiaan aika jees. Että ehkä toi on, tuossa näkee vähän sen niin kuin blueprintin siihen ratkaisuun. Että totta kai siis, ja just mitä sanoit, että sitten se tyyppi saa se oman leffansa ja se maailma ikään kuin saa se oman leffansa. Mutta vaikka sillä on sitten vaan se 5 minuuttia, mutta jos se 5 minuuttia on jotenkin merkityksellinen, että se ei ole vaan semmoinen, että Kapteeni Amerikka kulkee siellä kilven kanssa ohi. Sitten fade to black. Vai, siis että se on jotenkin sillä tavalla, että it makes sense. Niin mä luulen, että se ei haittaa se keston lyhyys. Joo. Ja mä luulen, että oma haasteensa tulee tietysti olemaan myöskin siinä, millä tavalla ne nivotaan, että esimerkiksi just joku Strange-hahmo, tai se mun mielestä Salatus olisi esimerkiksi oli hankala. Oli se, että siellä on semmoisia tyyppejä, joilla on niin erityyppisiä voimia ja ne niin kuin, jotkut niistä sopii urbaaniin ympäristöön, jotkut sopii avaruuteen, jotkut sopii sinne ja jotkut sopii tänne. Niin samalla tavalla tossa, että nyt kun sä ajattelet, että siellä on yksi tyyppi, joka on tota velho, ja sitten siellä on yksi tyyppi, joka on vaan helvetin vahva, yksi tyyppi, joka on jumala ja yksi tyyppi, joka osaa niin kuin, lyödä natseja turpaan, niin miten siitä tavallaan tekee semmoisen, että moderni elokuva yleisö on siitä silti silleen, että tämä on tosi siistiä. Niinpä. Ja että se, että tämä niin kuin jollain tavalla, että kyllä, siellä, niin kuin, kyllä mä luulen, että siellä niin kuin Hollywoodissa niin
kyseiset käsikirjoittajat, niin kyllä niillä on oikeasti niillä on aikamoinen näytönpaikka. On. Mutta tosta tuli mieleen vielä yksi ihan toinen miniatyyripointti, että Scarlet Witch ja Doctor Strange samassa elokuvassa. It's gonna be cool. Koska molemmathan on periaatteessa niin kuin noitia tai jotain siihen suuntaan. Joo, ja mun mielestä, mun muistaakseni sitä ei ole niin kuin tuossa MCU:ssa ei ole menty siihen, koska nehän ei molemmat, sarjakuvissa ne ei ole molemmat noitia siinä mielessä. Vaan Strange on niin kuin aito tämmöinen joku niin kuin, muinaisten salatieteiden tuntija. Ja sitten taas purppuranoita on mutantti, jolla on näitä hex powers. Ja nämä kaksi asiaa ei ole välttämättä niin sarjakuvissa niin yhteensopivia. Ne on ollut samoissa sarjakuvissa, niitä on rinnastettu paljon, että ne on samantyyppisiä, mutta siinäkään ei mennä niin kuin, tavallaan yksi yhteen. Että se maailma, missä Strange pyörii näissä muissa ulottuvuuksissa ja muuta, niin se on sitten taas niin kuin, tavallaan ihan oma juttunsa. Mutta niinhän se on kyllä noissa leffoissakin. Siis eihän se, jos miettii Scarlet Witchia, niin eihän se ole vaan niin kuin mitä energia- tai materiaalimanipulaatio. Mua kiinnostaa se, että sit, kun ne päätyy samaan, joutuuko ne siinä tavallaan nivomaan sen koko systeemin yhteen samalla tavalla, kun ne on joutunut aika monien noiden juttujen kanssa, koska ei ole mahdollisuutta tehdä taas yksi niin kuin, haarautuma. Branch, niin. Tai että just niin kuin esimerkiksi tässä, niin kuin, että oiottiin vähän sillä, että Hela onkin itse asiassa Odinin lapsi, eikä Lokin lapsi. Koska se, että jos se olisi Lokin lapsi, niin sitten olisi tullut niin kuin ihan käsittämättömän paljon enemmän selitettävää ja vähennettävää ja koko homma olisi mennyt asiaa ympäri. Että toi oli niin kuin yksinkertaistava ratkaisu, jota ne joutuu tekemään aika paljon just sen takia, että kyseessä on niin kuin 60 vuotta sarjakuvan historiaa versus 10 niin siis, vuotta elokuvan historiaa. En tiedä, muistinko mä oikein, mutta niin kuin yksi noista ihmisistä, jotka käsikirjoitti tuon niin kuin Thor Ragnarokin, niin on tehnyt sarjakuvaa käsiksi. Toi on se mun mielestä Marvelin vahvuus, että kun ne tuntee sen niin kuin oman katalogiinsa, että ne pystyy paremmin kuin just DC niin siirtelemään niitä palikoita sillä lailla, että tuo pois, mutta tuo tuonne. Että siitä tulee semmoinen koherentti kokonaisuus, että niin voi vähän enemmän luottaa. Tähän liittyen muuten sitten tulevaisuudessa tullaan käsittelemään myöskin varmasti Justice League-elokuvaa. Justice is coming. Uhka vai mahdollisuus, niin siitä on kyllä tosi iso kysymys, että päästään vähän vertailemaan sitä, millä tavalla DC ja Marvel hoitaa tämän asian.